Huomenta. Kello on vähän yli 5 aamulla ja me ollaan lähdössä töihin kuvauksiin 7. Aika aikainen aamu. Tänään olisi tarkoitus kuvata My Day, eli minä yritän pitää tätä kameraa mukana mahdollisuuksien mukaan koko päivän ja näyttää, että mitä tähän mun päivään kuuluu. Aamupalaa. Pitää lähteä. Käy joku tiskaamassa mun tiskit sillä aikaa, kun poissa. Kiitos. On täällä kyllä aika pimeetä. Mutta eihän kello nyt olekaan kuvasta. Kohta 6:30. Tää on yllättävän vaikeeta. Tai siis, että ei meinaa niinku kädet riittää. Me ei tarvi kuvaajan ja valomiehen. Seuraavaan My Dayhin me palkkaa sitten sellaiset. Tän palkkaa. Lahjon. Rebekka maskeeraa mut tänään. Ja häiritseks me sen työtä? No ei, pahasti. Mä rikosta kameraa tällä sudilla. No hei. Jos joku tän kamera tänään rikkoo, niin se on mie. Tuntia myöhemmin. Mie näytän tältä. Kiitos Rebekka. Me tultiin kuvaamaan Koskikeskukseen. Tää mie en ookaan ennen kuvannu. Ja nyt UP goes hauskat kotivideot. What? Mitä sä teet täällä? Kerro meille. Näyttelen epäilyttävää reality-tuottajaa. Erkki Kiiving. Nice. Hän on tullut juuri golfaamasta. Kangol hattu päässä. I like your style. Hey, the only one. Yksi kohtaus oli siinä. Ja nyt meillä on jo kahvitauko. Johan tässä töitä tehtiin. Mikä se siinä? Tää on miun päivä. Tää on siun päivä. Tää on siun päivä. Ei oo kenenkään muu kuin siu. Jees. Hurraa. Siu siu. Heippa. Miu miu. Ekaks mulla on tauko ja sit mulla on vielä 5 kohtausta iltapäivällä studiossa. Tänään on siis ollut jotenkin ihan sikan porukkaa täällä kuvauksissa. Niin on sit niinku kiva hengata tietty muitten kanssa. Mutta tänne voi sitten, jos kaipaa jotain omaa rauhaa. Tehdään studiossa kohtauksia turbiinissa. Täällä on Ville Antti mukana. Tulevaa on yhtään repliikkejä. Eikä vissiin seuraavassakaan. Eikä vissiin sitä seuraavassakaan. Nyt on taas vaatteet vaihtunut. Mulla ei ole mitään repliikkiä. Mut mie kyllä oon tässä kohtauksessa. Tän jälkeen on kahvitauko. Tähän Leila on mennyt sinne. Sinne laittanut jotain hyvää. Mie vaihan taas vaatteet. No nyt täällä ei näe mitään. Mut mie kävin maskikorjauksessa. Koska tässä kohtauksessa Iiris on itkenyt. Sen ripsarit on levinnyt. Nyt on päivä pulkassa. Uuden päivän osalta. Tulikin iloinen yllätys ja mä päästään meidän maskeeraajan kyydissä keskustaan. Ja sitten pääsin kotiin. Kiitos kyydistä, nähdään huomenna ja hyvää lomaa! Heipa! Ai niin. Mie siivosin eilen. Täällä on ihanan siistiä. Paitsi tiskit on tiskaamatta. Tuskin kukaan niitä on käynyt tiskaamassa. Nyt me on kävelemässä tanssitunnille. Sato niin monta päivää putkeen, niin nyt on ihanaa, kun on vähän tämmönen kirkkaampi ilta. Nyt on tanssittu ja nyt kiireen vilkkaa kotiin nukkumaan. Huomenna pitää taas herätä aikaisin. 7:00 pitää istua maskipenkissä taas. Niin.
äkkiä nukkumaan, et kerkee vähän nukkua. Ne joka kerta yritän. Me useimmiten epäonnistu, mutta ne luovuta. Me on optimisti, et me ei vielä joskus onnistu tässä. Ehkä tänä iltana. Kello on 10.03. Ihan hyvässä aikataulussa. Nyt äkkiä syön ja sitten tuonne sänkyyn pötköttää. Tekis mieli kattoo jotain ohjelmaa, mut mä tiedän, että se ei ole hyväksi just ennen nukkumaan menoa, tuijottaa mitään ruutua. Niin me ehkä nyt tänään skippaan, koska mun pitäis oikeesti nyt nukahtaa pikkasen aikaisemmin, mitä me on näin muina iltoin tehnyt. Niin me ehkä luen tänään. Niin, ja mä sitten syömään nää leidät tänne sänkyyn, niin saa sitten nukkua. Nukkuakin. Mun murujen vieressä. Tää oli tällainen päivä. Ja kiva kun katsoitte. Nähdään taas. Hyvää yötä. Moi moi!